Heipä hei! Ja katsellaan tällaista mun tänne Excelin tekemää valvontakorttia. Ja täällä ensimmäisenä vasemmalla näkyy tämmönen keltainen sarake. Siinä on annettu meille tässä tämmöisiä mittausarvoja, jonkun massaa on mitattu. Ja niiden perusteella on sitten täällä on laskettu keskiarvo ja keskihajonta, joiden mukaan on sitten määritelty meille tänne ylähälytysraja ja alahälytysraja sekä ylä- ja alatoimenpiderajat. Ja näistä on sitten tänne oikealle puolelle muodostettu tämmöinen valvontakortti, jossa sitten nämä punaiset viivat merkkaa niitä toimenpiderajoja ja nämä keltaiset viivat merkkaa niitä hälytysrajoja. Ja keskellä menee sitten tämä poikkiviiva, niin se on tuo keskiarvo, ja tämä tummansininen sitten noin mittaustulokset. Ja tästähän me sitten nähdään, että täällä 9.1. on menty ylähälytysrajan yli, ja toisen kerran sitten täällä 25.1. ollaan menty tämän alahälytysrajan alapuolelle. Ja tänne nämä on sitten merkattu yhteismäärä noita ylityksiä. Ja tämähän on tämä kuvaaja on sitten tämmöinen dynaaminen, eli me voidaan kokeilla ottaa täältä vaikka arvoja. Laitetaan tonne vaikka kanssa 10. Niin nähdään, että tämä valvontakortti täällä oikealla puolella muuttuu. Muuttuu sitten niiden mukana. Joo. Kiitos ja hei hei!